No niin, me ollaan nyt saavuttu tänne Rintajoopin autoliikkeen Petikon myymälään ja tarkoitus olisi vähän mennä fiilistelemään autoja. Minkälainen automies sä oot, Jani? No aika vähän on tullut kuin autoja ajettua, mutta se olisi kyllä siistiä omistaa kuin hieno auto. No hei, lähdetään katsoa mitä kaikkea täältä löytyy. Yes. Morista. Moro moro. Kuinka sä olis voinut jeesta? No hei, me tultiin vähän fiilistelemään autoja ja olisi kiva päästä vaikka testaamaan jotain makeat kiesiä. Olisiko sul suositella jotain hyvää? No jos se on mun suosituksista kiinni, niin kyllä mä lähtisin ehdottomasti tommosella kolmossarjan BMW:llä. 3-litrainen kutoskone, lähes 300 hevosvoimaa, M-sportti, neliveto, automaatti. Mä voin käydä pari varustetta läpi, niin jos siitä löytyisi sopiva peli. Nice. Löytyy tosiaan sähkösäätöstä penkkiä kahdella muistipaikalla, ratin lämmitystä, langatonta puhelimen latauspaikkaa, useita ajotilavalitsimia ja diginäyttöä. Kaiken näköistä ekstraa, mitä ihan joka autosta löydy. Pitäisikö meidän laittaa sillä teidän tajolle? Joo, ehdottomasti. No niin, päästiin kiesailemaan. Päästään kaasuttelemaan. Tämähän on hurjastelemaan. Hurjastelemaan. Tässähän on kaiken näköistä säätöä ja nippeliä. Näköjään nämä sähköpenkit. Eihän tämmöstä saa käyttääkään, kun on niin hienot vempaimet. Pitäis olla pelituoleiskin tällaiset. No niin, pitäis. Tällaiset sähkövääntimet. Kaiken näköiset. No niin, nyt päästiin ajelemaan. Mitä kuuluu, Jani? Ihan hyvä. Vähän väsynyt. Nukkunut vähän huonosti, kun tuli pelattua aika myöhään, mutta ja oli aikainen herätys, mutta näin mennään. Joo. No mitä nyt, jos lähdetään nyt ensin puhua tästä hetkestä. Että te olette olleet aika huikeassa formissa jätkien kanssa ja kyllähän sä silloin lupasitkin tai sanoit, että tavoite on päästä top 20 ja sinne nyt päästiin jo mun mielestä aika yllättävän nopeastikin. Mm. Mikä fiilis sulla ja mitä seuraavaksi? No, se on hyvä fiilis, että niin kun lähti noinkin nopeasti, pelit kulkee tosi hyvin ja präkeäskin mennyt tosi hyvin ja sitten niin kun ei ole offeissa, oliko mä hävitty nyt 3 offiin, niin niin. Yllättävänkin hyvin. Joku kiva pelaa. Ja niin, mitä seuraavaksi? No toi top 20 oli tommonen alku, niin otetaan vaikka top 10 sit seuraavaksi. Lähdetään sit siitä ja katsotaan sen jälkeen. Joo, sä muistaakseni oli puhe, että vuoden loppuun mennessä on top 20, niin se tuli 3 kuukaudessa. Mm. Niin miten me voidaan odottaa tähän top 10 sitten? Mikä me laitetaan tavoitteeksi? Aikamäärä, joo. No se riippuu ihan, miten tuonne isoihin turnauksiin päästään. Siinä on väliin vähän vaikeampi päästä silleen. Jos sieltä on niinku kumppanijengi niin sanotusti, niin ei se olisi siellä plasteissa. Niin esimerkiksi noi gambitit just, nehän oli mun mielestä pyörii niinku tosi kauan näissä tämmöisissä ei niin isoissa turnauksissa. Ne niinku voitti, mutta ne ei vaan päässyt ikinä noihin isoihin turnauksiin, ne ei päässyt ikinä nostaa niiden rankingia oikein niin. Samalla tavalla. Nyt ne onnistuu Katowicessa aika hyvin, niin sitten ne nosti heti rankingin, niin nyt ne saa varmaan koko ajan kutsua sen jälkeen. Et se vaatii semmoisen, että yhden kerran pääsee ehkä tommoseen isoon turnaukseen ja sitten sieltä niinku suorittaa hyvin. Niin sitten sitä kautta. On ollut kyllä makea itsekin jännitellä näitä pelejä seurailla teidän. Ja välillä on ollut itse asiassa siellä TeamSpeakissa vähän salakuuntelemassakin, että mikä meininki. Ja ainakin omaankin korvaan on välittynyt se, että on siellä hyvä fiilis pelaa. Ja teillä niin kuin toimii tiimikemiat tosi hyvin yhteen. Mm. Jos me lähdetään vähän miettimään, niin kuin, että mistä kaikki alkoi. Ennen kuin Superjymy taisi olla eka jengi, missä sait palkkaa, että missä olit tavallaan. Niin kuin. Joo, se oli eka. No miten sitä ennen? Sä pelasit Skitlitessä, opiskelit lääkiksessä. Niin mistä se motivaatio ja mikä sun ajatus oli silloin, että miten. Et osasitko silloin ajatella, että joku päivä teet ihan niin kuin päiväduuniksi tietokonepelaamista? No kyllä niin sitä osasi ja niin kuin toivo koko ajan. Et silloin kun mä olin biolääkiksessä opiskelin, niin mun jäi vähän se opiskelun silleen taka-alue ja mä halusin vaan pelaa ja niin kuin päästä sinne huipulle. Sitä kautta mä vähän uhrasin mun opiskelun. Mä en tehnyt niin paljon niitä hommia, että mä yritin vaan pelaa koko ajan. Saatoin skippaa kaiken näköisiä koulujuttuja, kun tuossa muut. Että mä vaan halusin vaan pelaa koko ajan. Ties kyllä koko ajan, että niinku on se skilli sinne. Niinku CSK:n alusta lähtien, kun pelasi jotain muita proit vastaan, jotain feisittiä tai muuta, niin huomasi, että niinku pärjää. Niin.
sit se niinku, piti vaan saada ehkä lisää expaa ja sit saada tiimikaverit siihen ympärille ja osata niinku pelata jenginä tai jengissä. Niin kyllä sit jossain vaiheessa lähti siitä. Joo, ja mekin ollaan ehkä ekoi kertaa tavattu tai kohdattu silleen, että sä olet siellä superjymyllä ja mä olin sitten havun jätkeen välillä siellä takana seisomassa. Tuli tai... aina niin, te tulitte häviin meille ja no, aika monta turnausta taisi mennä. Oli todella tiukkoja finaaleita. Niin. 2-1 finaaleita ja sitten oli pahimmillaan just joku jatkoaika vielä tai 16-14. Ja... Niin, kyllä mä muistan. Aina häviä tuli siitä, jotenkin monesti tuli häviä. Niin, taas. Siihen aikaan kun sä pelasit superjymyssä, niin se taisi mennä enemmän silleen päin, että te hävisitte. Joo, me voitettiin aina semmoista ehkä jotain mitättömiä matseja havuun vastaan. Sitten kun oli joku BO1 jossain turnauksen alussa, joku lohkopeli, siellä me voitettiin. Niin. Ja sitten oli joku toinen, joku nettiliiga, pelattiinko me Feliliigaa, siellä oli joku netti BO1, silloin me voitettiin. Sitten kun tuli aina joku lani-finaali tai joku tämmöistä, me aina hävittiin joku yleensä tiukan väännön jälkeen, 2-1 niin. Tai jotain tuommoista. Joo, ne on hauskoja muistoja. Miten sitten silloin kun Ense rupesi rakentumaan ja miten se meni se kuvio? Miten sä päädyit sitten Ensen riveihin? 2018 me oltiin Superjymyn kanssa Landrek-turnauksessa silloin. Se oli mun vika turnaus siellä, niin hävittiin siellä sitten semifinaaleissa. Silloin sille LGR:lle aikeemmin, missä Sami pelasi esimerkiksi. Sitten olin menossa himaa, niin hommasin, että Facebookissa tuli viestiä alueet, että kiinnostaisiko perustaa tämmönen uusi jengi, haluttaisiin sut tähän näin, niin kasataan tähän kaikki Suomen parhaat pelaajat. Joo. Onnistuisiko mitenkään, niin kiinnostuin heti siinä. Sitten siinä oli vähän niinku vaikeuksia alkuun Superjymyn kanssa saada neuvoteltua ne hommat. Että ei aluksi meinaa tulla mitään, mutta sitten loppujen lopuksi saatiin niinku sovittu se homma ja pääsit pelaajille sinne. Joo, ja tehän nousitte sitten niinku Ensen kanssa tosi korkealle. Pelasitte ihan major-finaalissa asti. Ja sitten tuli tosi iso hypekin Suomeen ja sitä oli ilo seurata kyllä. Ja mikä sun mielestä oli se avain siihen menestykseen? No meillä oli niinku Suomen 5 parasta pelaajaa omiin rooleihinsa. Esimerkiksi nyt Aleksi B oli tosi fiksu, hyvä liida. Mitä peliä pitää pelaa. Sitten meillä on Jere, ampuu hitosti päähän. Ja on semmoinen kämppäri, osaa ajoittaa, tosi hyvä lutseri. Ja sitten Sami osaa, niinku, se on vähän samanlainen laitapelaaja, sitten semmoinen support-pelaaja, osaa pelaa niitä. Ja ottaa mielellään semmoisia paikkoja, mitä muut pelaajat ei halua pelaa. Ja lutsaa kans tosi hyvin. Ja sitten Aulu oli hirveä kokemus. Niin kuin puolen monta vuotta aikaisemmin muissa hyvissä jengeissä. Ja tosi hyvä bossipelaaja. Ties miten pitää niinku pelaa ja osas niinku neuvoa meitä muita. Sitten niinku pääsee vielä ylöspäin siitä. Ja sitten meikä niin ampui kans aika paljon päähän. Ja Pelkkää niin sanotusti. Ja... No miten te pääsitte sinne korkealle, mutta sitten tulitte sieltä myös niinku... Tai sitten se myös niin kuin lähti menee alaspäin se homma. Mm. Oliko se sitten se, että Aleksi lähti meneen vai mikä siihen vaikutti? Ja kyllähän sä oot itsekin maininnut, että ei ollut sit enää hauskaa pelata jossain vaiheessa. Mistä se sitten johtui? Varmaankin siitä, että no Aleksi oli tosi hyvä liidon mun mielestä. Sitten se toi semmoista haippia meille, mitä meiltä sitten puuttui sen jälkeen. Niinku, meillä ei kukaan ollut semmoinen haippa ja kannustaja tai semmoinen hyvän tiimikemian nostaja niin sanotusti siellä, että kaikki oli semmoisia hiljaisia, niin. Keskittyi vaan siihen omaan pelaamiseen. Ja sitten meillä ehkä, no esimerkiksi mua se vaikutti silleen, että sit kun sitä haippia ei ole sitä hyvää fiilistä pelaa siellä, sit se vaikuttaa tosi paljon. Että ei pysty suorittamaan samaa tavalla, niin se oli varmaan se, että ne tiimikemia vähän tuhoutui. Ja sitten tietty, Aleksi on hyvä liida. Meiltä puhuttiin semmoinen johtaja kanssa sieltä. Että tuossa on ne kaksi asiaa, mitkä mun mielestä vaikutti siihen. Joo, ja sä jäit pois Ensen riveistä, oliko se lokakuussa, marraskuussa? Joskus silloin joo, mä muistan ihan tarkkaan. Mitä siinä tapahtui? Sä olit sairaslomalla tai tuli vähän niin burnouttia, rasitusta? No siinä oli semmonen, että ei vaan oikein tykännyt enää pelaa. Ja
olen vielä pidemmän aikaa miettinyt sitä, että nyt pitäisi oikeasti lähteä menemään. Mutta sitten siinä oli vähän semmoisia epäilyksiä, että tässä on mun ainoa tilaisuus periaatteessa. Tai silloin ajattelin, että ainoa tilaisuus nyt pärjätä vielä hyvässä joukkueessa. Tai olla hyvässä joukkueessa mukana. Että en ehkä saa tämmöistä uutta tilaisuutta, niin ne olin niin kuin jäänyt sinne vielä. Mutta sitten toi oli ehkä viimeinen niitti sitten tuossa vaiheessa. Että niin kuin ei vaan... Haluaisi vaikka aloittaa alusta kuitenkin, että ei tässä ole mitään järkeä, ei ole yhtään niin kuin kiva pelaa. Mm. Et suoraan sanoen vitutti vaan koko ajan niin kuin präkkää niin. Ja pelaa, että ei niin kuin jaksanut yhtään niin kuin joukkojen kesken. Mutta sitten niin ehkä omatoimisesti jakso kuitenkin. Et se oli sitten se, että haluaisi vaan lähteä pois. Sit. Joo, ja silloinhan me se meni itse asiassa varmaan sit samoihin aikoihin, kun me Ensen kanssa silloin keskusteltiin, heillä oli toiveena Doto saada riveihin ja silloin Sahankaa myös juttelivat, niin meni sitten aika hyvin ne keskustelut siinä kohtaa tai ajatukset, että he halusivat meiltä Doton ja me tarvittiin toki pelaajaa ja sitten lähdettiin sunkaan juttelemaan ja meillä meni jutut hyvin yhteen ja sitten tulit niin kuin takas Samin tutkapariksi ja minkälainen fiilis sulla on ollut nyt tulla havuun tai tuohon joukkueeseen? No on se mukava tulla takaisin silleen, että niinku tykkää pelaa. Et jos mennään präkkäämään, ennen ollut semmoista fiilistä, että haluan vaan pois sieltä koko ajan, mutta nyt ei ole semmoista fiilistä. Ja, niinku ei ole semmoista yhtään stressaavaa se pelaaminen. Et tekee omia juttuja ja koittaa kehittyä koko ajan. Niin on se mukava pitkästä aikaa, monen vuoden tauon jälkeen. Päästä semmoiseen ilmapiiriin, että kaikki mukavia tyyppejä tuolla. Ja sitten just Samikin, niin se oli just mun lempitiimikaverit ensestä Aleksi B:n kanssa. Et mukava poppoa. Joo, miten teillä meni, sit kun sä tulit havuun, niin miten teillä meni ne roolitusjaot? Oliko teillä jotenkin selkeät jo heti kun te viis olitte, että oliko teillä heti selkeätä, että mitä paikkaa kukakin pelaa tai missä roolissa, vai kävittekö te siinä keskustelua vai menikö se tosi luontevasti? Niin ne suht luontevasti meni. Se oli jotain pieniä paikkoja tai jotain paikkoja tietyissä mapeissa. Esimerkiksi jossain CT-puolella, vaikka sanotaan Mirage. Mä oon ennen pelannut Linkkiä ja tuommoista. Halusin mennä A:lle, koska mä olin sielläkin pelannut joskus sellainen S-aika tai superimmuaikoja. Ja sitten laitettiin Sami sinne Linkkiin, koska Samikin on tosi hyvä pelaaja, ampuu päähän, sitten kun on sinne tavan tilaisuus, se on tosi hyvä siellä. Niin just tommosia pieniä adjustmentseja. Niin onhan ton nyt nähnyt. No, on nähnyt monta klippiä, kun jätkä holdaa A-saittiin siellä ja ottaa kolme ekaa. Kyllä se toimii ainakin ton perusteella. Niin joo, ja sitten sama joku overpassin se, että mä pelaan A-alla. Mä pelasin koko ensiajan B-alla. Tommosia just pieniä muutoksia mulle ja Samille ehkä. Lasse nyt pelaa kanssa samaa ja sitten Ollille. Mä olen jossain määrin mennyt Ollinkaan niin ristiin. Siinä mielessä Olli pelannut vanhassa havussa just samoin paikka, mitä mä oon pelannut. Niin niissä on pitänyt vähän tehdä, mutta muuten se on aika sujuvasti mennyt kyllä. Minkälainen, mainitsit Ollin, niin minkälainen Olli on IGL:nä? Miten teillä on mennyt? Mä tykkään Ollista, että tai se liidaamistyylistä on semmoinen iloinen koko ajan ja se tulee koko ajan ideaa silleen, niin kun ei ole ikinä silleen hiljaisia hetkiä, niin sanotaan, että aina tulee jotain ja ne liikuttaa omia pelaajia silleen ja antaa Jani tonne ja liiku sä tonne ja tehkää tämmöinen juttu, niin se auttaa tosi paljon ja sitten se on semmoinen positiivinen koko ajan, mikä on tosi tärkeä ainakin itselle ja yleensäkin joukkueelle, että koko ajan on hyvä mieli siellä, kiva tehdä juttuja. Joo, mä tuossa juttelin meidän kukaan havussa messissä kanssa meidän markkinointipäällikkönä, projektipäällikkönä Niklas Pehkonen, joka oli silloin superjymyaikoina tutustuitte ja hän oli siellä manageroimassa ja heittikin tuossa, että sä oot joskus sanonut, että noita avoimia karsintoja on paljon vaikeampi pelata tai silloin kun siirryt enseen, niin se oli se sun positiivinen puoli, että ei vähän tarvitse pelaa enää open kuolee. Niin jossain vaiheessa niin, pääsi siitä yhden. Niin tavallaan mikä on sun suhtautuminen niihin? Onko niitä sit vaikeampi pelaa kuin vaikka suljettuja karsintoja? No,
No niin joo, se on aina kaikki BO1. Ja BO1 tietty voi käydä mitä vaan, jos vaikka hävit molemmat pissuat, parit aseerat siinä, niin saatat olla häviä joku pelkästään niistä kuin 6-7-0 silleen, jos sulla käy vähän hyvä ikävää jossain BO1. Se on aina yhdestä BO1 poikki suoraan. Niin ja kyllähän siinä varmaan tulee sekin, että kun siellä tulee niin random jengejä ja just tulee jotain miksei vastaan. Niin, eikä yhtään tiedä miten ne pelaa tai silleen. Niin ja sitten tavallaan niille ei ole mitään menetettävää niin, periaatteessa. Että niille ei ole mainetta eikä, tai semmoista niin kuin sille, jengillä tai organisaatiolla, vaan ne vaan tulee ehkä jopa niin kuin, no häirikkö nyt on vähän ehkä väärä sana, mutta tavallaan tulee kokeilemaan ja ne voi just pelata ihan erilaista niin, CS:ää, mitä, ja just mitä on totuttu pelaamaan. Se on auta vastaan, niin on paljon helpompi tulla. Itse on paljon vaikeampi silleen, kun sua oletetaan, että sä oot paljon parempi, niin pelaa sillä. Se on just esimerkiksi, kun me pelataan suomalaisia vastaan, niin se on aina semmoiset pienet ekstra paineet. Että kun teet oletetaan, että olette paljon parempia, ja jos te ette voitakaan, niin sit se, mitä jengi sanookin sitten, ja mitä sitten tapahtuukaan. Niin. Että se on paljon ikävämpi silloin pelaa. Ja just noissa open goaleissa on aina silloin, kun teet oletetaan, että pääsette, ja sitten jos te ette pääsekään, niin sit on ikävä ole. Niin, ja sitten siitä tulee semmoista painetta sitten koko jengille. Näissä on kyllä tarkat näytötkin näissä autoissa nykyään. Jossain vaiheessa, kun tulee automaattiohjaus, niin olisi kova, saisi tähän CS:n pyöriin. Sitten. Mites kun säkin oot tottunut, tai te Ensen kanssa kiersitte aika paljon turnauksissa ja laneilla ympäri maailman pelaamassa, ja siinä on se tietty totta kai fiilis, kun sä oot paikan päällä, niin miten suhun vaikuttaa, tai mikä ero sun mielestä nyt tämän korona-ajalla on, kun kaikki turnaukset pelataan kotoa tai etänä, niin miten se vaikuttaa esimerkiksi sun pelaamiseen? Vähän sekä että. Tietty, jos kun pelataan himasta, niin sä voit enemmän valmistautua niihin peleihin sille, mitä sä haluut. Sä pystyt tehdä niitä juttuja vaikka ennen peliä, mitä sä oot tottunut tekemään. Tyyli käydä lenkiä, syö just sille, mitä sä haluut. Niin, totta. Ja kaikkea tämmösiä. Ulkomailla se saattaa olla vähän vaikeampi tehdä noita juttuja, mutta sitten toinen juttu on siinä, että kun pelataan lanissa, niin jos sulla on yleisöä ja tämmöistä, niin sulla on erilainen fiilis, erilainen haippi siellä. Ehkä se voi olla sille, että sulla saattaa olla paine, mutta sitten se saattaa olla silleen, että sulla on vaan niinku, se on enemmän innoissa, enemmän haipeissa pelaamassa siellä vaan. Että siinä on vaan molemminpuolinen juttu. Joo. Niin ja on se varmaan, missäs kaikkialla säkin oot käynyt pelaamassa? Onhan tässä tullut vähän siellä sun täällä pelattu, että Kiinassa, Jenkeissä, Saksassa, Puolassa, Ruotsissa, Jenkeissä, Kanadassa, Brasiliassa. Niin te kävitte Brasiliassa? Brasiliassa me käytiin siellä Sao Paulossa pelassa. Last Pro Series. Niin, siellä oli se. Kolmanneksi jäätiin just silloin, kun hävittiin tiukasti. Tai tasapeli Liquidin vastaan sitten ratkossa. Joo. Miten, jos miettii Suomen CS-skeneä, ja aina sen on huomannut Havullakin, että jos lähtee pelaajia ja ruvetaan miettimään, mistä saadaan pelaajia tilalle, niin se on välillä vähän vaikea löytää, että se pelaajapuuli ei ole mikään niin kuin massiivinen. Niin mikä olisi sun näkemys, miten me saataisiin lisää lupaavia junnuja, taitavia junnuja? Auttaako siihen jotkut akatemiat tai pelikerhot tai onko se vaan kiinni siitä, että pitää jengi itse grindaa kotona? Varmaan noin kaikki. Ja me on vähän miettinyt vähän samaa, kun Suomessa on kuitenkin aika paljon pelaajia. Tai mulla on semmoinen käsitys, että on aika paljon semmoisia aloittavia pelaajia, mutta sitten jotenkin ne ei pääse kuitenkaan sinne ihan huipulle jostain syystä. Varmaan siinä on se, että se pitäisi olla joku, kuka opastaa niitä jossain pelillisissä jutuissa silleen. Esimerkiksi mäkin kehityin tosi paljon, kun mä pääsin ensin pelaamaan niin kuin auon alle. Auo antoi meille kaikille tosi paljon impaktia, mitä peliä pitäisi pelaa. Ja kaikki semmoisia juttuja, mitä ei ikinä miettinytkään. Sitten niinku alkaa tajuamaan näitä juttuja, sit siinä niinku tajuu sitä peliä ihan eri tavalla. Et jonkun pitäisi niinku opettaa niitä junnojakin sitten. Kun se, jos joku semmoinen, kuka tietää tosi paljon pelistä, alkaa opettaa, niin sit siitä saa niin paljon irti. Minkälaisia juttuja ne sun mielestä on? No, tai jos sä heittäisit jonkun esimerkin, että mä oon pelannut niinku 1500 tuntia ja pelaa yleensä matchmakingia tai face it level 4, niin,
niin, niin mikä olisi semmoinen helppo niin kuin vinkki, minkä sä voisit heittää mulle, vaikka jos tykkään pelaa Mirakea. Miten sitä A-saittia pidetään? No, jos sun käännettäisi vinkkiä, niin varmaan että katsoo jotain, miten jotkut ammattilaiset sitä pelaa vähän. Niin. Ja matkii niitä tuossa vaiheessa. Ja sit vaan pelailee jotain, niin koittaa parantaa sitä aimia paljon pelaamalla niin kuin matseja ja sit vaikka niin kuin ihan DM ja sun muuta kaikkea. Mut sit vähän kun mennään vähän korkeammalle tasolle siitä, niin sit pitäisi jonkun opastaa ehkä nois semmoisissa reagoinneissa yleensäkin. Ja kommunikaation tärkeydestä, että kuinka paljon se sit vaikuttaa, että sun pitää koko ajan kommia, kun jengi ei oikeastaan tajuu sitä tai niinku vähän ei oikein arvosta, niinku tajuu, että kuinka tärkeä asia se on se kommunikaatio kuitenkin, että sun pitäisi koko ajan puhua siellä, niin kuin mitä tapahtuu, jos sä houdat jotain, nyt mä en houdakaan sitä, sun pitää infoa se. Ja sit jos jostain lentää jotain kamaa se infoa koko ajan, missä niitä, sit omat pystyy pelaamaan sen mukaan paljon paremmin niin koko ajan. Minusta tuntuu, että olisi vähän huonommissa jengeissä, ei tapahdu sitä ihan samalla tavalla, että ei osata reagoida sit siihen, mitä, siellä, mitä dataa siellä liikkuu. Niin, sitten. Ja sen lisäksi, että sä kommunikoit paljon, niin, niin sun pitää osaa myös ottaa ne infot, niin, mitä tulee neljästä. Reagoida niihin. Niin, mitä tulee neljästä eri suusta. Se on niinku just joku semmoinen hyvä pelaaja pystyy ehkä auttaa sua siinä, mitä se itse niinku hiffaa, mutta jos joku sanoo sulle, että tossa kannattaisi tehdä, niin ai niin, ehkä siinä kannattaisikin tehdä. Ja sitten niinku alkaa tajumaan noita asioita ja sitä kautta kehittyä. Joo. Mut se on, jos ei ole ketään semmoista niinku periaatteessa parempaa pelaajaa kuin sä itse oot, niin sit siinä on vaikea ehkä alkaa tajua noita asioita. Niin. Niin no tuntuu, että jossain Tanskassa tai jossain tuolla, kun on niin paljon niitä hyviä pelaajia, niin sit siellä niinku, sielläkin tulee koko ajan uusia pelaajia, kun ne varmaan niinku auttaa toinen toisiaan silleen. Koko ajan kehittyy. Joo. Kertoo tommosia asioita. Miten sun oma reenaaminen? Onko se, tota, onko se pääosin niin kun pelaatko paljon DM:ää vai onko se bracket tiimin kanssa ja sitten omalla ajalla jotain vai miten sä reenaat niinku omalla ajalla? Mulla on ollut vähän vaihdellen silleen, että tietty bracket, sit mä pyörin, katon meidän bracket läpi, mitä mä en ole tehnyt ikinä ennen, mutta nyt tässä havuaikoina mä oon kattonut silleen, niin aina meidän bracket läpi, katon kaikki meidän omat virheet tyyli, mitä me tekee sit niinku jengin virheitä tai silleen, että jos joku valo kusee, ajatukset kusee ja tämmösiä, niin yritän fiksaa ja kertoa nyt seuraavan päivän tyyliin. Okei. Okay. Että minä alkan tekemään silleen paljon enemmän duunia jengin eteen ja sitten oman tekemisen kieteen siinä mielessä niin tarkistelen omia juttuja koko ajan. Sitten siihen ohjelle DM:ään jonkun verran. Ennen pelasin paljon enemmän, niin nykyään vähän jäänyt vähän vähemmälle. Ja sitten pelailen ehkä AIM-botsia, sitä AIM-läbiä, mikä on semmoinen AIM-reenauspeli, mitä on tullut jonkun verran hakattuu kans. Sitten ne pelaa jotain retake servoja. Niin, ja sitten feisittiin ehkä välillä. Joo. No miten kun paljon puhutaan niin kuin mentaalipuolesta ja siitä, että on klutsitilanteita ja on tiukkoja pelejä, finaaliotteluita, se henkinen puoli, niin miten sun mielestä se mekaaninen taito tai sitten niin kuin, että onko CS enemmän mekaaninen vai niin kuin henkinen peli? Sun mielestä? Se riippuu missä tasolla sä varmaan oot. Et jos sä oot tuo vähän huonommaa tasoa, niin sä pärjät sen mekaanisen taidon aika paljon. Mut sit tuo huipulla niinku, se mekaaninen taito ei vaan riitä. Sun pitää olla se henkinen, mikä se sanotaan, henkinen valmius, mitä se voisi niin sanoa. Niin, että se pitäisi olla mentaalivalmius niin tavallaan siihen. Niin. Meidän psykologi sanoi joskus ensin, että se olisi niinku 70% mentaalista, 30% olisi vaan niinku sitä mekaniikkaa tai jotain muuta sitä pelin sisästä. Ja minä olen vähän samaa kannalla, että se on, kyllä se on ainakin se puolet henkistä saleen. Niin ja sitten totta kai kun mennään tuolle tasolle, niin eihän ne mekaaniset erot, että kaikki on niinku tosi hyviä siinä niinku aimaamisessa. Mm. Ja et jos katsotaan maailman vaikka top 30 jengit, niin kaikki osaa ampua. Niin kaikki pystyy niinku voittaa ne duelit, ketä vaan vastaan tavallaan, et ei se. Niin, sit se menee siihen itsevarmuuteen, mikä on tosi tärkeä just tossa, että sä luotat vaan itteäsi koko ajan. Ja hyvä fiilis pelaa. Ja niinku ei stressaa kaikkea tommoista, kaikki tommoset vaikuttaa hyvinkin paljon. Joo. No sä vaikutat aika positiiviselta pelaajalta ja tiimikaverilta. Tilttaat se koskaan? Tilttaa joo. Kyllä mä aika paljonkin tiuttaa, mutta niinku mennä sen ehkä vaikuttaa niinku tiimikavereihin, niinku jotkut muut saattaa niinku
painaa ehkä tiimikavereita alas, että ne syyttää tiimikavereita siitä. Mä oon ehkä silleen, että mä syytän aina itteeni enemmän kuin tiimikavereita. Niin. Mikä on ehkä hyvä ja huono juttu siinä mielessä, että sitten jos itsellä on huono peli, niin sitten vielä yttää itseä alaspäin. Sekään ja hirveän hyvä, mutta ei sekään ole hyvä, että haukkuu niin kuin toisia tiimikavereita sitten. Niin, no ei tietenkään joo. Niin, se on vähän. Ja no onks ne, tavallaan tapahtuuks ne tiltit just siinä sen johdosta sitten, että sä et ole itse tyytyväinen siihen sun omaan suoritukseen? Jos se on ihan hiton sekaisin tai silleen, että ei saa niinku mitään aikaa, niin sitten tiuttaa ja sitten se vielä pahentaa sitä tilannetta, kun siellä tiuttaa. No kuinka paljon sillä on merkitystä, että ketä vastaan pelaa? Et nyt kun pelattiin NC vastaan ja hävittiin H-Redsille, mikä saattoi tulla monelle yllätyksenä. Onko se niin kuin henkisellä tasolla erilaista pelaa suomalaisia, vanhoja ehkä tiimikavereita tai kavereita vastaan? No, itse on ainakin ärsyttävä pelaa suomalaisia vastaan. Mä en yhtään tykkää siitä. NC vastaan ei niinkään ollut, mutta sitten jos pelaa niin kuin aika Fuu Suomi -lineen vastaan, niin mä en tykkää kyllä pelaa. Ja yleensäkin autavastaaja vastaan ei ole niin kiva pelaa, jos kun et sä olisit autavastaajana. Niin. Siinä on halu näyttää, että on parempi kuin ne, jos pelaa autavastaajana. Mut varmaan siinä niin jo, yleensäkin joukkoina, jos me pelattiin H-Redsiä NC vastaan, niin siellä on erilaiset paineet ihmisillä niin suorittaa. Sitten jos ei peli kulekaan, niin siellä turhaudutaan paljon normaalia nopeammin. Kun me pelattaisiin vaikka Savia vastaan, sitä portugalaisjengiä vastaan. Jos me hävitään siellä eri, niin ei me turhauduta samalla tavalla, jos me hävittäisiin vaikka H-Redsiä vastaan jotain niin eri, niin siellä turhaudutaan ihan eri tavoin. Niin. Tuommoinen juttu, ja sitten se vaikuttaa siihen meininkiin, se jengin sisällä sitten ei pysty pelaamaan niin hyvin. Niin. Kaikki on tiltissä. Se on kyllä aika jännä. Toikin on niin kuin itselle jotenkin mielenkiintoinen aihe just toi mentaalipuoli. Just toi, mitä siinä niin kuin tapahtuu sitten, kun tilttaa. Ja toi on kyllä, aihe toki, niin kuin mikä on vielä aika lastenkengissä e-sportsissa yleensäkin. Ja onhan siellä nyt henkisiä valmentajia ja terapeutteja ja psykologeja ollut mukana. Mutta se, mikä siinä on se oikea tapa ja mikä sen mentaalipuolen rooli on tai mitä siinä voi jeesaa, niin se on kyllä ihan mielenkiintoinen aihe. M-sarja. Tämä ratti on jotenkin ihan superjykevä. Joo. Tiukka kuin mikä. Ja tuolit on kyllä hyvät. Oishan tämmönen aika kiva. Joo, se niinku kelpaisi. Laitetaanko pakettiin? Tervetuloa Rintajoopin autoliikkeeseen Petikkoon. Sieltä voit löytää tämän kyseisen BMW 330-mallin. Tervetuloa ostoksille. Sun pitäis mennä semmosiin mainoksiin. Just semmonen ääni. Noniin, se oli semmonen kruisailu. Kiva kun lähdet messiin. No, oli mukava olla täällä ja oli kiva mukava olla tämmösen auton kyydissä. Joo. Meillä on tosiaan tarkoitus kuvaa näitä jaksoja lisää. Ottakaa Havun YouTube-kanava seurantaa ja käykää kommentoimassa, että kenet te haluaisitte nähdä seuraavassa jaksossa. Ja näihin makeisiin autoihin voitte käydä tutustumassa Rintajoopin sivuilla. Infot löytyy varmasti alta. Kiitos.